Anyylo tässä terve ja tervetuloa seuraamaan Sky Factor 3-sarjan kakkoskauden viimeistä jaksoa. Eli on tullut aika niputtaa, vaikka paljon on vielä tekemättä, niin itse asiassa voitaisiin kelloittaa siitä, että no ensin äämistellä, että miksi ihmeessä täällä on taas niinku ihan tavis kanaa tullut. Ja sitten näitä possumia. Aivan hillitön määrä. Mut joo, tosiaan, kaivellaanpas toi achievementtipuukki ja... ei kun se onkin jo kannossa, en vaan heti huomannut. Katsotaan, että mihin asti me päästiin. Elikkä pitkään aikaa en oo muistanut tätä päivitellä, niin. Aloitetaan tästä, eli... Wood Age kokonaisuudessaan, Stone Age kokonaisuudessaan, Farming Age. Tää lehmä tuolla purnukassa, se on tekemättä. Sitten mä sanoisin, että ruokafarmi oli ja vähän tuossa inferiumiäkin. Ja en oo tätä todistanut, että niin sukarkeen kasvaa nopeammin sandissa kuin snadissa. Sitten Mystical Farming, Solium Duckerin olen tehnyt. No periaatteessa no Iron Seedit en ole tehnyt, enkä timanttejakaan. Master Infusion Crystal on tehty ja Supremium Armor on tehty. No sitten Age of Exploration, en ole tehnyt Angel Blockia tässä kaudessa. En oo Netherin pohjalle mennyt veneellä. Enkä ole timanttiarkku transporterilla siirtänyt Blazepavnereita. Witheri on tapettu. Binitissä ei ole käyty. Endissä on käyty. Ender Dragon tapettu. Dragonsprettiä on kerätty. Entsidissä en ole käynyt. Ja Dragon Eggi on treenaamatta. sit Age of Machines. Aika perusjutut tehty. En ole automatisoinut raaka-aineiden tuotantoa. Enkä tehnyt automaattista prosessointia niistä. Reaktorit kokonaan tekemättä tosta Age of Powerista. Mut sinällään, kun jos näitä lähtee miettimään, niin. Ei tee ihan vielä miljoonaa tullut. Mitäs me tuleekaan? Mä en oo nyt kattonut. Kato, meidän valopallo on täynnä. Niin, jos tosiaan tässä jaksojen välissä on jonkun aikaa kulunut, niin... Generation, no näähän ei tuota yhtään. Katsotaas, eli Generation 130 000, näitä pitäisi olla 10, niin sitten tuottaa se yli miljoona. Eli ei tuoteta yli miljoona, ei 10. Okei, nämä on sitten noita, voi vitsi, ootapas nyt, mikä se modipaketti on? Environmentan tekin, joo se oli. Niin sieltä ei ole kaivettu. Hei, minkä takia täällä lentelee puuosia. Eli environmentan tekijän osalta ei ole noita tehty. No sitten näitä Tinker's Toolsin juttuja, niin ei ole tehty noin paljon. Blood Magic modipaketti kokonaan jää tässä kaudessa tekemättä. Ja. Sitten hei, toi Botaniasta, niin ei me siitäkään ihan älyttömästi tehty. No niin, sitten Draconic-osastolta, niin nämä harniskat on tehty. Sitten toolsit kaikki tekemättä. Witherin tappoa automatisoitu. Sitten Chaos-Draconeita en ole tehnyt. No, toi on tier 7 energiakore, niin mun mielestä tier 6 koreen voi merkitä sillä. Sitten Draconeita on resurrektattu. Draconipatteria en ole tehnyt. Draconic Level Fusion Crafter. Eikö nämä ole? Leveli. On. Kyllä. Eli noin. Ja sitten en oo heitellyt tannossa lohkareitten luona hyppinyt. Sitten kokonaan nämä ulottuvuusjutut tekemättä ja nämä loppupää Age of Insanity jutut tekemättä. Okei. Eli siinä achievementtipukki tämän kauden osalta. Tämä on hämmentävä, kun täällä näitä... Onko tää nyt joku juttu, että... Jaa, kun mulla
järjestelmä täynnä tietysti jotain puuta. Okei, mutta tässä jaksossa ei rakennella enää mitään ihmeitä, vaan tehdään semmonen juttu, että me tehtiin tosta RF-toolsin niin toi matter receiver, mut nyt tehdään toi matter transmitteri, eli kato taas, mä siin frame ja sitten tää lopposa näin. Ja räätetään tää todella tylsästi, niin. Mihin me tää itse asiassa laitettaiskaan? Riittääkö taas jossakin virta johon lähellä? Laitetaan vaikka tohon. Noin. Se latautuu. Ja tää on se base. Oho. Anylon. Mitään ei paljastettu. Noin. Hyvä. Ja sitten me tarvitaan toi dialing device. Koska mä haluun, että... Oliks mulla yksi machine frame valmiina? On, näköjään toinenkin. Voi herrakki. Laitetaan se tohon viereen. Noin. Tää oli se pointti. Eli mun base on tää, ja täältä löytyy itse 4 muutakin baseja, mutta lähetääs kääks. Hyy. Katsotaan taas tämmönen pikku juttu, että niin kuin nyt toi sotkee. Jaha, hetkinen. Noin. Tuot serverikomennosta. Katsotaan, joko mä nyt pääs. Ei. Voi räkä. Mä ajattelin, että mä olisin päässyt tosi nopeeta. Lurkka näitten peissin. No katsotaas, lähinnä toi, että mä muistan noin osoitteet, niin toi oli 2878 ja 352. Sitten tää peissi on 1000 ja mä oon, elikkä joo. No hei, eihän tässä sitten mitään, mutta kun, että hetkinen, ei tohon suuntaan, vaan tohon suuntaan. Lähdetään käymään tutustumassa, ja onneksi mulla on tää Draconic Harniska, niin tää on pikkusen nopeampaa, eli meidän beissit on noin 1000 blokin päässä toisista. Ja täältä tulee ensimmäinen vastaan, voi herra jumala, mikä puu täällä on tehty. Siellä on jäänyt silkit keräämättä, eli katsotaan, näkyykö tässä, kenen beissi tää on. Tää on ynnin tiimi. Elikkä Lennin base, ja täällä on aivan selvästi tapahtunut kaikenlaista mielenkiintoista. On myöskin rakennettu mahtava sateenkaarta. Sitten noi tippuvat mustekalat, no aina yhtä hauskoja. Ihan selvästi jonkun sortin vitherspawneri. Ja uskallanko mä edes mennä tänne, mikä tää on? Tää on mahtava cobblestone-varasto ja hiekkakana kakkii hiekka. Noin. Sitten tossa on mobispawneri. Täällä on tehty tän tyylinen. Joo, ja sitten tuolla on teleportti netheriin. Eli aika peruspace. Mikäs täällä on? Täällä on kans joku hämmentävä prokkis menossa, mistä ei voi oikein sanoa, että mikä tää. Mutta erittäin hieno sateenkaari, tehty villasta. Vähän vissi ottanut osumaan jossain kohdalla. Muistelisin, että täälläkin beississä niin jossain kohdalla ihan niin kuin joku olisi valittanut, että vitheri pääsi karkuun. Okei. No niin. Sitten ei muuta kuin eteenpäin. Ja tosiaan tämän sarjan osalta niin kausi päättyy tähän siksi, että sanotaan, että semmoiset oleelliset isot jutut on tehty. Sitten tuohon Draconickiin ja
sen jälkeen enempi vähän pinnyt kiertämistä. Ja nyt no, niin kun just mietin Blood Magickia, niin sitä on parissa mun sarjassa tehty tosi pitkälle, niin siksipä ei sitä en rupea enää tässä tekemään. Okei, täällä on tämän Draconikin niin portaali tehty. Täällä Witherspawneri on sellainen, että tähän puolelle luodaan Witheri, ja kun se syntyy, niin se tippuu tuosta teleportista lävite tänne. Ja tää on sitten toi Mob Grinder ja Mystical Agriculture, niin Witherproof ja Classy. Näin. Obsidian Chest kerää tavarat. Siinä on Item Collector. Noin. Eli tää on toi oli Wither Farmi. Täällä sitten joo, Environmentan teki, niin täällä löytyy nämä aurinkopaneelit. Ja tää on edellisessä kaudessa tehnyt sen, niin siksi en oo tehnyt nytten. Ahaa, perusenergian tuotanto tehty tuolla vesimyllyllä. On reaktoriikin, pikkureaktori näköjään tuossa. Sitten mä en ole koskaan ajatellut, että nämä voisi olla tälleen yläpuolella, mutta tämähän on mielenkiintoinen konsepti. Okei, mutta täälläkin on osa jo päivitetty täällä basissa. Ja Garden Clockhead kasvattaa paljon raaka-aineet. Menee jonnekin järjestelmään. Laavageneraattoreita on eksyksessä. Joo. Ja sitten täällä tämmönen vaakatasossa oleva mobifarmia. Onks täällä Ai kun siellä just joku. Ja tää on samalla niinku mikä ykköskaudella, eli siellä on bunjistikin tossa seinässä, niin ötökät törmäilee siihen. Ja löytyy teleporttinetteri. Aa, ja täällä Enderlilyllä tehty toi. Niin Enderpearlien tuotanto. Joo. Samalla tavalla Soul Sandia kuin mitä itsellä. Okei, eli se oli laserin base. Sitten matka jatkuu eteenpäin. Katsotaan, täällä pitäisi ruveta tulemaan vastaan. Seuraava. Kyllä. Mokran base ja täällä on Witherspawneri käynnissä. Ja onko täällä järjestelmä niin tään, että miksi tuossa lattialla tavalla? Täällä on taas. Tää on niinku silleen, että kun päästään amatöörejä serverille, niin tälleen siinä käy. Elikkä niinku näette, niin täällä vithereitä generoidaan, mut sitten niin ei oo pidetty huolta siitä, etteikö järjestelmä tukkiutus. Katsotaan, täällä on tietysti joku tossa noin. Tää on aivan täynnä. Mut vaikka sinne void upgrade, niin jostakin syystä joku tossa nyt blokkaa. Ja ihan selkeä amatöörin moka, ei oo pidetty huolta siitä, että tavarat tulee kaikki kerätty. Kato. Siellä Witherin päät menee tosta noin ja missäs täällä on sitten toi keruu. Täällä taitaa olla noin souls. Joo. Mut tää on tehty tuolla RF Toolsin Force Fieldillä tää häkki. Ja tähän ei tarvi erikseen olla sitä Dragon Evolutionin grinderia, koska tän saa konfattua niin kuin me ykköskaudella tehtiin, että tää tosiaan tappaa noin Witherit tuo. Katsotaan toi arkku. Näin. Elikkä tän pitäisi kerätä tuolta tavarat. Ja tää nyt on imennyt itsensä täyteen tavaraa. Ja kenestä onkaan tää base, katsotaan. Joo, Mokra on tunnettu siitä, että se aiheuttaa servereillä lagia, kun ei pidä huolta, että kaikki menee tonne. Täällä näkyy sitten toi alkuperäinen. Aa, tästä pitikin kertoa tarina. Näettekö, miten paljon alasimia? Elikkä Chance Cubeja on auottu. Ja niitähän mä itse ajattelin, että mä voisin, kun mä en ole yhtään aukassu, niin tohon jakson loppuun kerätä. Niitä ei ruveta auku. Okei, sitten mennään viimeisen peissiin, joka on sellainen, että mä en ole käynyt täällä kertaakaan, mutta mä olen kuullut kerrottavan, että se on iso. Täällähän on vaikka mitään elukoita. No, oho. No niin. Eli jos olisi ruvennut nykertää, niin ehkä jotain tällaista.
vähän siisti. Aika minimalistinen. Mikäs tää? Celestial Manipulator. Okei. Mä en tietysti tiedä, mitä toi tekee. Sitten Netherstar generaattoreita muutama. Joo, niistä lähtee noin flux-plugit, millä on pystyy viemään kuljettaa energiaa. Sitten Vibrant Capacitor Bankki, melko hyvä. Katsotaan, näinkö mä max input ja output, niin tämähän on aika miehekkään kokoinen. Ja sitten täällä on Network Receiver, eli joo. Joo, tuolla on tavarajärjestelmä tehty tuolla. Katsotaan sitten, mikä täältä löytyy. Trikitserkin kanafarmit. Kanaloita on melko hyvästi. No, täällä näistä ei kerätä tavaroita, mutta taitaa olla kaikki kanat. Ja täällä näköjään kanssa kanat kakkii vähän, mutta tää ei ole ollenkaan tilanne kuin mitä tuolla oli tuolla toisessa beississä, että siellä on täynnä tavara. Okei. Okay. Täällä on ollut toi, joo, täällä on cobblestone-generatori ja tunkee tavaraa. Ja tässä on just se, mitä sanoin, että olisi voinut itsekin tehdä tällaisen, mutta täällä on kuitenkin nämä, että autohammerit ja sievet sitten, ei kun kompressum, niin just, eli täällä on rakennettu niin, että asiat tapahtuu automaattisesti ja täällä on nämä heavy sievettiet. Eli raaka-aineiden tuotanto tehty näille. Ja tää on oikein hyvä tapa. Vähän ton tyylistä tehtiinkin siinä meidän ekassa kaudessa. Sitten, mikäs täällä on? No niin, täällä on kanssa sitten taas toi Garden Clock ja katsotaas sinkki. Eli Cooking for Blockheads, niin tällä modipaketilla niin käytännössä tää riittää tällaisen määrän noita Garden Clockheja niiden veden tuotanto. Okei, Skeleton Horse siinä. Jaha, ja sitten täällä on tätä raaka-aineistusta laitettu. Et kerätään tällaiseen. Tää base on mutta melko paljon hienompi kuin tää mun. Quantum Tank. Tyhjä. Tänne on joku prokki siellä keske. Mutta näköjään infra tehty niitä varten. On kyllä järkyt tää iso base. Sitten. Paastone. Okei. Ja tää on 8-kertaisella nopeudella. Siis elikkä tuolla täytyy olla toi. Joo, toi. Tuli. Sitten Firevateria. Se muistaakseni on sen 8-kertaisen nopeuden. Okei, sit katsotaan. Kohtuullisen kokoinen smelteri. Muutama tavara mahtuu. Network receiveri tossa. Joo. Elikkä täällä on niinku basea rakennettu ihan urakalla. Käviks mä täällä? Täällä on tehty tyylikkästi, että järjestelmä sammutettu, kun se ei ole käytössä. Base ei sitten lagit. Tuolla muuten nyt on, katsotaas, paljon isommat aurinkopaneelit. Ja nää just environmental techia kanssa. Ja noi tuottaa aika hyvästi virtaa. Okei. On makea näköinen base. Toi tuottaa vettä. Ja joo, eli tuolla on toi, katsotaas. Firewater. Tää oli just se, mitä mä sanoin, että täällä saa sitä laavaa nopeita, niin käytännössä katsotaas. Elikkä sokeria ja vaikka perunaa, niin sitten tehdään tulee toi huutsia, mäskiä, ja sitten kun sitä blaze powderia, redstone yhdistetään, tulee firewateria. Ja tämän mä teenkin edellisessä kaudessa, ken haluaa käydä katsomassa. Noin. Sitten toi alakerta vielä, että oli joku. Jotain oli vielä, okei, elikkä tuot löytyy, no niin, eka Witherin tappopaikka. Sitten täällä on taas laavan tuotanto, elikkä energian tuotantoa. Kakkuja, iso kasa, eka mobifarmi. Mikäs toi? Aa,
mitäs nää on? Voi tekis mieli rikkoa tos lasia, mutta en viitti. Viittisinkö mä? Tekis mieli katsoa, että mitä noi on, koska mä en oo tehnyt näille. Siis tää toimii silleen niin, että täällä on näitä mob-faneja, niin nää puhaltaa mobit tänne. Ja ne sitten kuolee tohon. Ja tää kerää sieltä tavarat. Obsidian chesti. Tossa on taas toi Ender chest, niin siirtyy tänne. Erittäin mielenkiintoinen tapa. Kappas. Mä oon tässä lasin vieressä, niin muutkin pitää puhaltaa tänne. Joo. Okei. Elikkä näin monella eri tavalla voi tehdä asioita. Katsotaan, täällä on varmaan ollut tää eka base ja sitten. Joo, toi on käytännössä niin Angel Blockilla varmaan rakennettu. Ja fusion crafting tossa, enchantaminen tossa ja... Jeesus! Mitä täällä tapahtuu? Aikuisten oikein, mitä tapahtuu? Salama iski ja sitten tuli iso kasa luuranko heppamiehi. Mä olisin tullut köntsät housu jälleen kerran. Mikäs täällä sit on? Ja täällä on samanmallinen kuin mitä tuolla laserin peississä, niin toi vitri juttu. Onks noi mechanical user, eli joo nää extra utilsin nää. Joo. Eli sit pikkusen täällä on noita, oliks tää taas raata, täällä on pariikin näitä, joo. Environmentan teki juttuja, että nää kerää raaka-aineita sitten. Kylläpä monella eri tavalla, mutta olipas kyllä, niin skeletonien yllätyshyökkäys. Onks tosta menee? Onks tää vaan ihan just tohon hommaan, että... Et. Niin, elikkä tällä saa mustetta tehtyä. Tää on nerokas. Elikkä mä kuvittelen, että toi mustekala kuolee. Tippuuko se tosta? Se jollakin ajanjänteellä tippuu. Onpa vaikeeta taas mennä, kun tää lentonopeus on niin kova. Elikkä tossa on kyltit. Sen takia vesi pysy tuolla eikä valu. Mut sitten toi mustekala pystyy tippumaan. Tippuppas nytteni. Ja sit kun se tippuu, niin se kuolee tähän kuivalla maalla. Ja sitten tää kerää musteet. Noin. Joo. Enpäs olekaan ajatellut, että tolleenkin voi tehdä, mutta toihan oli loistava esimerkki. Okei, mutta siinä oli beissit. Kaikilla oli hienot ja sitten mennään tekemään sitä, mitä meinasinkin. Elikkä, katsotaan. No, en mä noita tarvii noinkin tonne. Näin ja näin. On tullut aika. Tässä on erittäin hyvä paikka. Näin. Miten tää aktivoida? Mä en osaa. Voi räkä. Pitääks tää lyö jollakin? Jeesus. Limaamies. Kuules limaamies. Sitähän tuli limaahet vaikka kuinka paljon. Jokohan mulla läpsätäpsätällä Enderillä lättyy, niin siistitään tää. Hyi, helekatti. Joo. Eli ton saa kun laittaa maahan. No, sitten avataan tämmönen. Katsotaas. Sitä piti raitkilikata. Haha, sain achievementin diskopallo. Ja näähän on perinteisesti oikein semmosia mukavia, että mitään pahaa ei voi sattua ja aina saa jotain hirveän hyviä herkkuja. Mitä mä sain? Puuta! Saplings DLC. Okei. Elikkä kaikennäköistä puuta tuli sieltä. Akaasia ja koivua ja... Oi hitto. Heitelläänpäs tonne nyt suoraan. Kaikki ylimääräinen tauhka. Mitäs toi? Uraania. Joku beissistä mä saan uraania näköjään kannettu. Epähuomiossa. 40 blokkia emeraldia. Mulla on ollut joku
pläni aivan selvästi kesken. Tehdään näin. Toi pois. Noin. Noin. Seuraava diskopallo. Jännitys tiivistyy. Noni. It's all rotten. Mitä ei tullut inventory? Eikä mitään tapahtunut. Ainakaan vielä. Okei, seuraava. Noni. Anna herkkuja. Kalaa. No, kiitos kalasta. Seuraava. Mitäs nyt? Okei. Armor stand. Oho, se tuli vaikka mitä tavaraa. Kompassia, kelloa. Niin justi. Tää on hyvä. Tulee alue, mistä ei pääse karkoon ja sitten tippuu alasimien niska. Olisin voinut kuolla. En kuollut. Tässä sieltä tuli. Onki. Mitä nää? Endermite. Tää tätä lyön nyt oikein raakalla. Melko se äkää siellä kavereita. Ihmeen. Hakkaa. Endermite ja silverfisse. Ehkä se kertoo. Joo, olipa hyvä, että mulla oli haarniska. No sieltähän tuli vaikka mitä. Toi olisi voinut tehdä pahaa jälkeen, jos ei olisi räjähyksiltä suojattu. Heippa, sinne meni vyldi. No niin, sitten seuraava. Ei mitään. No niin. Tää on kyllä hieno. Sitten seuraava. Paljon mulla nyt on jäljellä? 21 vielä. Tehdään niin, että tän jälkeen mä avaan vielä 3. Vits. Sen karjer on. Älä nyt rupea heittelemään. Noin. No niin, kolmanneksi viimeinen. Aha. Ja sielläkin oli joku silverfissi sitten. Toi hopea toukka. Eikö siis sokeritoukka? Ja ne on monta vielä. Eikö niitä spawnas noista. Nyt mä rikon tohon lattia ihan turhan takia. Kuule sinä vielä noin. Hei. Mitä? No niin. Toiseksi viimeinen. Mitä tapahtuu? Broken path to succeed. Siihen tuli sitten polkua tolleena. Jaha. Noin. Viimeinen.
Ja tää on viimeinen asia, mitä tässä sarjassa tapahtuu. Kiitoksia tosi paljon teille katsojille ja olipa... Olipa antikliimaksi. Herra Brenne kävi kertomassa asioita. You escape for now. Okei. Niin. Siis, kuten olette varmaan huomannut, niin tuosta on jo muutama jakso tullut sarjaa Farming Valley ja sen johdosta, koska se nyt on sitten se ensisijainen Minecraft-sarja, mitä tuun pelaamaan, niin jätetään tää tähän. Ja mielenkiinnolla täytyy tossa seurata, että tosiaan tää Sky Factory 3 on ollut tohon Minecraftin 1.10.2 versioon tehty paketti, että tuleeko meille jatkossa sitten tohon 1.12.2 tai niihin myöhempiin versioihin jotain. Eli näillä näkymiin niin Sky Factory 3 en ole enää kuvaamassa, eli jotain todella ihmeitä tapahdu. Mutta matka on ollut jälleen kerran kiva. Tää on oikein mukava modipaketti, niin kuin kaikki, jotka tätä on pelannut, tietää. Aloitetaan tyhjiltä puun päältä ja sen jälkeen rakennetaan ties mitä. Niin kuin hauskaa on ollut. Täältä löytyy tämmöistä Primal Voidstonea, jotta on saatu ton näköinen alusta tohon. Mutta tämän sarjan osalta viimeistä kertaa on ollut oikein hauska kuvata. Ja jos tykkäsitte sarjaa, nyt jos koskaan on se hetki, että tökätkää plussapeukkua ja käykää ihmeessä katsomassa tosiaan sitä Farming Valley-sarjaa, jos et ole vielä käynyt, että ei ole niin tekninen, mutta Stardew Valley-henki oikein hyvin saatu Minecraftiin. Mutta tässä vaiheessa viimeistä kertaa tämän sarjan osalta kiitoksia kaikille ja se on moi!